Moikka! Mä oon Anselikka Booksalonilta ja tää on Anselikan tiistain tipsit. Joka viikko mä jaan sulle pienen, mutta tehokkaan vinkin, miten sä pääset hyödyntämään Booksalon järjestelmää parhaalla mahdollisella tavalla. Oot sä hei kokeillut vielä meidän pikatilitysominaisuutta? Se toimii niin, että jos sä vaikka perjantaina haluat sun korttimaksut heti tilillesi viikonloppua varten ja et jaksa odottaa sinne maanantaihin, niin sä voit pikatilittää ne missä vaiheessa vaan perjantaina. Tällöin rahat on heti sun tilillä ja käytettävissä saman tien. Pikatilitystoiminto toimii tosi hyvin niissä tilanteissa, jossa tarvit jotain akuuttia tilannetta, esim. Eläinlääkärikäyntiä varten rahaa pikaisesti. Pikatilitys toimii kaikkiin suomalaisiin pankkeihin, jotka tukee SEPA-siirtoja. Niistä peritään pieni maksu, joka määräytyy dynaamisen hinnoittelun mukaan. Hinnat ja kulut on tuotu siellä esiin selkeästi ennen pikatilityksen vahvistamista. Pikatilityksen voi tehdä kätevästi tuolta oikeasta yläreunasta. Tiistain tipsit jää nyt pienelle joululomalle, joten loppiaisen jälkeen ollaan taas kuulolla. Oikein mukavaa joulun odotusta kaikille!